varmaan huomannut, että kirjautuminen ei enää vie Office 365:een, vaan Edisonin työpöydälle. Työpöytä on tyhjä, ja ensimmäinen asia, minkä sinun tulisi tehdä, on ainakin liittää OneDrive tähän. Sillä tavalla pääset taas Office 365:een. Muokataan työpöytää tällä tavalla. Mene tämän kuvakkeen kautta ja poimi täältä ne ominaisuudet, ne tilet, mitkä haluat löytyvän tästä työpöydästä. Ja tiliä voit lisätä kahdella eri tavalla. Joko näin, että vedät ne ja pudotat. Tai niin, että käytät nuolta ja lisää. Voit muuttaa näiden järjestystä raahaamalla. Alempana on ominaisuuksia ja työkaluja, joihin tarvitset lisälisenssejä. Jotta pääset Office 365:een, klikkaa OneDrivea. Selain avaa uuden välilehden ja pääset taas tästä paletista tuttuihin työkaluihin. Takaisin työpöydälle pääset klikkaamalla tätä välilehteä. Voit valmistella oppilaille oppitunteja. Jos sinulla on paljon oppitunteja, lue ensin kurssi. Jos haluat vain käyttää yhtä oppituntia ja pitää työpöydän mahdollisimman selkeänä, käytä yhtä ja voit vaikka muokata sitä joka kerta, kun otat sitä käyttöön. Voit luoda uuden oppitunnin ja katsotaan, miltä oppitunnit näyttävät. Oppitunnin nimen vaihdat tästä. Oppitunnissa on tehtäväkortteja ja lisäät ne täältä. Osallistuja löydät täältä ja lisäät vaikka ryhminä. Eli valitse ryhmä. Klikkaa nuolta ja kaikki tämän ryhmän oppilaat tulevat tähän oppituntiin. Ja oppilaat löytävät tämän oppitunnin omasta oppitunti-työkalupaletista. Tässä voit lähettää viestejä, mutta huomaa, että näitä viestejä ei kukaan voi poistaa. Tehtäväkortti näyttää tältä. Tähän lisäät tekstiä, mutta tähän ei voi lisätä ei kuvia eikä linkkejä. Tästä sivupalkista löytyvät uusia tehtäviä. Ja ensimmäinen on omat muistiinpanot, ja nämä eivät näy kenellekään muulle. Tästä oppilas voi lähettää vastauksen tiedostona. Etherpad on tarkoitettu kaikkien oppilaiden yhteiskäyttöön. Ja jokaisella oppilaalla voi olla oma taustaväri tekstille. Chatti, kysely ja palautustehtävä ovat Moodlesta tuttuja. Voit käyttää myös sanastoja ja käsitekarttoja.